Moro, sehän on suurleuka täällä ja kaljatestin aika. Meinasin heittää mulkeron huuloja hulmuamaan ja tällä kertaa siis olutestissä on Sonnisaari mulkeron porter. En niin hirveän suuresti ole kauppavahvusten stauttia ja porterin ystävä, koska ne on vähän tuppaale vaisuja, mutta testataan Sonnisaari mulkero. Ja ihan asiallisen oloinen pullohan tämä näyttää ihan kivalta, mutta toisaalta Sonnisaari aiheuttaa myös sellaisia muistoja myöskin mulla, että niin Sonnisaaren panimon kalja on yksi ensimmäisiä, ei ensimmäinen eikä toinenkaan, mutta eräs niistä ensimmäisistä, mistä on tehnyt olutestivideon. Se on Aihki-ajattelijalta aikanaan sain tuota Sonnisaari Kuula Indian Pale Lager taisi olla. Ja 21.10.2018 testasin sen. Sitten laitetaan mulkero lasiin ensin ja sitten vasta suuhun. Onhan se tummaa. Kyllähän tummat oluet aukeaa parhaiten, kun ne on vähän rotevamman vahvuus. Ja tämmönen kauppavahvuinen 5,5, niin se nyt on. On niin syviäkin, kyllä voi olla ihan yllättävä. Positiivinen yllättäjä, sanotaan näin. Raju kuoha, mutta tuoksu on hyvin laagermainen. Nyt tuli ensimmäinen pieni pettymys. Joo, Oulun kaljaa. Ohramallasta kummalla appelsiinin kuorihiiva ja fenkolin siemen. No, siinähän on siementä kerrakseen. Toivottavasti ne nyt ala syöksymään. Mutta eipä se mitään. Tää on ollut jääkaapissa jonkun aikaa, mutta nyt sit jo melkein tunnin tässä pöydällä, että se on lämmennyt kivasti. Ei toimi. Ei toimi ollenkaan. Noi mausteet, appelsiinin kuori ja fenkoli, niin jos en olisi lukenut, niin osaisi edes hakea. Nyt kun on, niin ehkä vähän löytyy. Siis todella laagermainen. Tämä on ihan niin kuin peruslaager-tyylinen, mutta sitten siinä on joku pieni paahde kuitenkin. Eli ei tämä ole sellainen niin kuin oikein kunnon porter-maku. Siinä on kyllä tummaa paahdetta ja tummaa otetta, mutta se tulee vasta jälkikäteen. Ihan ensimmäinen alku on niin kuin mistä tahansa laagerista. Just toi, niin kuin toi kitkerä osasto tulee tossa. Sitten alkaa, ja tää on lämmintä kyllä, siis sopii, ei tää nyt lämmintä ole sinänsä, mutta siis niin kuin sopivaa, kyllä me nyt heittäisi, että tää on varmaan 15 asteessa, niin kuin semmonen viileähkön tuntunen. Niin huomaat, että se aukeaa, ja varmaan just sen takia kuitenkin sit jossakin kohtaa rupeaa tulemaan niitä parempia makuja, mutta alku on ihan oikeastaan karseen maku. Hyi saakeli. Ja tosta, no niin, nyt parani. Eli tosta ihan ensipuraisuus, kun pääsee, niin sit se alkaa paranee. Tuoksu on, jos niinku ihan silmät kiinni haistaa, niin ei millään pahalla panimoa tai ketään tai mitään kohtaa, mutta siis aivan niinku haistaa, niin vois kuvitella, että jostain kuparista haistais. Et ei paljon, no ehkä vähän eri, mutta niinku nyt oli kyllä pettymys, valitettavasti iso pettymys. Sitten tässä jää vielä tämmönen katkeromaku. Alkumaku on hirvittävä, sitten tulee joitain tummia vivahteita porter-tyyliä. Mut sitten taas tulee tämmönen katkero jälkimaku. Menee vähän Koff Porter-osastolle, vaikka se onkin paljon vahvempi, mutta että niinkö se... Siis se on laakeria vaan. Tummaa laakeria. Ilman mitään porter-makuja, stout-makuja, tummia makuja. Siis pieni pahde löytyy joo, mut tosi pieni. Tää ei mennyt jatkoon. Hyi hittolainen. Nyt on pakko myöntää, että vaikka kuinka hakisi hyvää, eikä ole mitään tarkoitusta. Siis me en ole koskaan aikaisemmin maistanut tätä. Ihan mielenkiintoinen testi ja odotus oli kovahko. Panimolla on ollut hyviä tuotteita, muun muassa Flirttikose. No me on testannut 2 ton kuulalaakerin ja Flirttikosen. Itse asiassa nyt kun rupesin miettimään, niin ei mennyt kyllä häveen jotain noille kummatkaan. Ja katsotaan siellä nopeasti Flirttikose. Sekin on tosi vanha video, 3 vuotta sitten. Paljon on saanut pistejä. Ei varmaan hirveästi. Ei täällä edes lue niin. Tuolla 7,6. No joo, ihan ok. Mutta tää ei nyt mennyt kyllä jatkoon. Kyllä se on itse asiassa oikeasti ihan kintaalle, että juonko koko kaljaa edes. Koska jotkuthan sanoo, että elämä on liian lyhyt juoda huonoa kaljaa. Ymmärrän, että tällekin varmasti löytyy ystäviä, mutta mulle ei toimi just toi tollain ärhäkkä, raju, ohramallas ja humalointi, sellainen laakertyylinen.
Koska itse arvostan tummissa se todella voimakasta niin kuin voimakkuutta, rotevuutta, pehmeyttä ja paahteisuutta. Ja tästä ei löydy niitä mitään. Kauppavohuusinnakin on ihan hyviä, mutta tää ei niitä tarjoa mulle. Jos tää on sun mielikalja, niin pahoittelut, itse en tykkää ja kaikkien ei tarvitse kaikesta tykätäkään. Tälle tulee nyt pisteeksi valitettavasti vaan 5.1. Sen takia, että tää on ihan vähän parempaa kuin Karse. Se on se alkumaun ja jälkimaun välissä oleva alue. Se toimii ihan kivasti. Mutta siis tätä pitäisi juoda nenä ummessa, koska tämä tuoksu on jo paha. Kokeillaan se. Itse asiassa vähän parempi ehkä, mutta ei se. Sori, mutta tämä oli tämmöinen. Kiitti kun kattelit tämän holtsikkatestivideon. Mulkero on nyt laitettu naamariin ja ei se nyt häävin makunen ollut. Moi.